Hyvää päivää näin pitkästä aikaa. Mie olen Luigi, kai sie miut muistat. Miehän olen vanhan Padren nuorempi neuvonantaja ja se hakukoneoptimoinni keksiä. Terve vaan. Mie voisin joskus kertoa tarkemminkin, miten mie sen oikea-aikoinaan keksin. Mut nyt tällä kertaa mie riensin tänne Padren VHS-studioon tarinoimaan ja heittämään läpändeerosta siitä, kun hän lanseeras tos taannoi semmoseko vanha Padre vidudustakkuun. No mut Padre, kerrohan vähän niistä taustoista tällaiselle takkuulle. Niiko sie tiiät? Miehän nääs on sellainen mies, et miut vähän korpee ja ottaa pattiin sellaiset turhanpäiväiset jutut. Ja sellaiset jutut erityisesti markkinointiin liittyen, miss joillakin virmoil on semmonen ihme asenne, että luvataan enemmän kuin tehdään. Semmonen rahat pois ja rappuu meininki. Tiedät sie Luigiseni, mitä mie tarkoitan. Siis, et myyvää jos jonkinlaista markkinointipalveluit ja luvataan maat ja taivaat sillä tavalla, et sanotaan, et kylsiu yritykseis kannattaa mainostaa ja kylsiu yritykset pitää mainostaa ja tehdä sitä sun tätä, et sie muutessaan lisää kauppaa. Ja sit myyvää niitä ylihintaisia mainoksia sinne ATK-verkkoon, mitä hyö sanoo vaikka somemainoksiksi tai maksetuks mainonnaksi. Ja silhyö tarkoittaa yleensä sitä Google Ads-mainoksia. Niin, ja sit hyö luppailee silleen liian hövelisti, että kyllä se siu yritykseis näkyvyys nousee ihan uusiis vääreihin, kun pistät vaan pätäkkää, eli paaluu, eli rahulii pöytää. Ja jos ei sit vieläkään näkyvyys nouse, niin pistetään vähän lisää rahoa, niin kyllä se siitä. Mii justiisa. Mut tiedät sie mitä? Mie sanon nyt ihan suoraan yrittäjille, et älä sie hyvä ihminen lankee tommosiin houkutuksiin. Siin siul pallaa vaan rahat ihan hukkaa. Kun moni yrittäjä on miul sanonut, ettei siitä ole ollut heil mitään hyötyä. Ei ole ensimmäistäkään yhteydenottoa tult, vaikka rahoo menee usseit satasia kuus. Ja sit kun mie olet tsekkailu assiit vähän tarkemmin, käyp yleensä ilmi se, mikä on ollut tiossa yleisesti jo laajemminkin. Eli sellaiset kävijät, jotka tulee sinne ATK-sivulle siitä maksetusta mainoksesta, yleensä viipyy siellä sivulla vaan muutamia sekunteja ja sit perävalot vaan vilkuu. Joo, mie komppaan sinnuu Padre ihan kybällä, niin kuin nuoriso sanoo. Silviisii se kuule on. Enkä mie sano, etteikö se joskus toimikkii. Mut kyl miulki on semmonen kokemus, että ne maksetut mainokset ei toimi. Eikä niitä tutkimusten mukaan klikkaako 2% kaikista mainoksen nähneistä. Mut se mikä toimii, on se kun sivut uuvistettaa oikein huolella. Tutkitaan avainsanatutkimuksella, mitä hakusannoin ne siu yrityksen ostajat oikeasti käyttää. Ja tehdään siu virmasivut ja sivujen sisällöt uuvestaa oikein kunnolla. Silleen myö päästää sinne hakutuloksiin pysyvästi ja vielä mahdollisesti sinne tekoälysuosituksiikin. Ja sit mikä parast, sie saat kaiken muu hyvä lisäksi vielä tän meidän uusimman jutu, eli vanha Padre vidudustakkuun. Se kuule vast on semmonen juttu, että mie en oo ainakaan kuullut, että samanlaista takkuuta antais kukkaa koko Suomessa. Niin, ai mitäkö se vidudustakkuu oikein sit tarkoittaa? No kerrohan sie Luigi siitä muutama sana lisää. No se tarkoittaa sitä, että jos myös ei saaha siu virma näkyvyyttä kuukauden aikan noussuu, sie saat siu rahat, eli rahulit, ihan kokonaan takaisin. Ilma sen kummempii mutinoit. Mie maksa kaiket takas. Eikö se ole aika reiluu? Täh. Nääs, kun eihän se ole reiluu velottaa semmosesta työs, mikä ei hyövytä sinnuu yhtään eikä millään lailla. Tää on katos tätä vanha liito asiakaspalvelua. Mut ei mene nyt sen kummempaa tällä kertaa. Nähdään taas. Tuu lukee assist enemmän vanha Padre sivuille. Ciao!